Pistääkö startet? Pistetään. Ensi videolla. Katsotaan. Moro. Tuliko se lenkki sieltä jakopäivän päältä pois? Terve. Tällä videolla niin jatketaan siitä, mihin jäätiin, eli lyödään moottori käyntiin. Mä voin sen verran nyt paljastaa jo, että se otetaan moottori poiskin sieltä. Mut sitä ei kaikkia kuvata, tehdään pikakelauksella sellainen pikku triiseri, mitä tapahtuu. Sitten niin teipataan auto. Katsotaan uudet grafiikat tähän autoon ja sitten käydään penkissä sitten tietyn ajan päästä ja katsotaan tuloko siellä sitten taas tuhoa vai tulosta. Joten ei mitään, tervetuloa videon pari. Kuinkahan tämä silloin menikään tuo? Oli se näin. Kato, kun on tehty. Onko tehty? Timmi, sovit. Millä sinun paljon voinut muuttua? En tiedä, se on jotenkin lämpölaajentunut täällä kylmässä tallissa. Pojat! Mitä te olette tehneet? Ei me olla mitään tehneet. Kuka on tehnyt mitäkin? Joku on tehnyt jotakin. Pitää sitä kompuraa kääntää vain sinne. No, ei se nyt siltikään ole. Sehän on niinku 45 astetta solmus. Ja tuottaa pakosarjan. Ei se nyt voi näinkään olla. Meidän pitää nyt ruveta pistää poka valliuhtia ennen kuin tuo Tšernobyl käynti. Siitä. Kyllä se on aika pinosa. Aika huono. Hyvä on. Tosi hyvä se on. Pinosa. Muokkaamme sisään vielä. Pitääkö, laitanko mä Tšernobylin käyntiin? Laita Tšernobyli tulille. Ja. Missä on vinkku? Onnistuu. Joo, tää onnistuu aina tosi hyvin. Tuu makaamaan tuonne auton alle. Miksi mä sun kanssa sunne makaamaan tulee? Tuonne, laitetaan kartan. Tästä ei tule nyt yhtään. Minkä musta räkäsaumaa tuli? Älä katso. Älä sä tiedon sen hyvä. No ei se kyllä hyvä. Sitä ei kuule hiomalla kalastetta tuota. Se on vähän asia, että se pitää. No kun ei se välttämättä edes sitäkään. Meinaat, ettei pidä? Ei välttämättä pidä. Hei, otatko suojella sit? Otatko mä oikeesti sen siihen? Suojella sit pitää näyttää. Eikö sä otan nyt välttämättä? Laita suojella sit sekin päin. Ei oo niin monta. Ne kato käyttää nuo ammattimiehet niitä vibranttejä. Meillä on tämä Jeesuksen kestävä. Tämä kato vedetään näin. No, hei. Pikakiinnitys. On hyvä. Sitten se kato laitetaan toi. Laitetaan toi. Toimii. Toimii. Tiedättekö mitä me ajetaan ekana? Tai mikä meidän ensimmäinen tapahtuma on tänään? Tänään. Ei tänään, kun tänä vuonna. Niin. Seasoni 2024. Ai mä haluatko puhua meille? Mutta sä puhut vissiin kameralle. No mä puhun teillekin, kun ette te käytiin. Eikö tiedä? Tai et, voitte te tiedä. No. No, se on Seinäjoen rengastien autotarvikkeen näytös ajo. Mennäänkö sinne vai? Joo. Semmosia tehdään. Mä koitan ajaa ja te ruuvaatte auto. Me tehdään säätöjä. Mihinkä me tehdään säätöjä? Niin. Mitä sun tarvitsee säätää? No, sitten perä, mutta kun me ei voida perää säätää. Tuolla. No, sieltäkin. Lonkka, mikä on tietävä turva. Nivellonkka meni teemasta. Joo niin me mennään sen Seinäjoen autotarvikkeen näytösajoajamaan ja siellä oli kaikkia näyttelyvehkeitä ja mitähän muuta siellä. 24. päivä on nyt ja me mennään 2.4. meillä on penkitysaikasta tää. 2.4. Niin mä sanon. 2.4. 2.4. 2.4. Siinkö mitä sanoo? 2.4. torstai on penkki ja siitä seuraava. Torstai, se on tiistai. Toinen tiistai. Kyllä sunnuntai mies on ihan sekaisin. Ketä tässä pitää ruuvata? Onko se bändi toinen tiistai? toinen päivä tiistai. Joo. Ja 13. päivä lauantai on sitten kevätpäivä. 13. lauantai on kevätpäivä. 13. toista. Oli käänsä hän sekä minä sekä hän. Tämäkin meni oikein. Oli hyvin lähellä.
Kuule, en mä voi laulaa suoraan sanosta, kun minulla on tekijäoikeudet. Niin joo. Niin joo, se tunnistaa ihan varmasti tuosta laulusta. Mitä se laulaa? Herra Jumala, mikä laserpyssy tämä pistooli on. Kyllä hän kuten sanoo. Niin hyvä hitsi, mitä sä nyt tätä voikkaasta? Kyllä sä kohta näet sen sitten. Ja se ei se nyt enää haittaa, kun se lämpiää. Mutta kun se ei käytä sitä ääneen, sitä... Mitäkö yleensä erikoisään? Erikoisään. Mitä sä teit sille? No näytä. Näytä. Mene tunkkaan. Se on perisen työkalu. Sille menee... Herran Jumala! Kahden sekunnin viimeinen. Joo, kerkeessä pikkuisen maapallo. Sun reaktioarvio on aika kova. Oh, varmaan tuskin reaktio. Tää on olevanaan niin mutkallista, kato tuo letku, kun se joskus nyt saadaan vähän paikalleen sit tuonne paremmin. Näytä ne, päästikö? Laitatko se väärin päin? No on se oli sua siellä. Niin, niin, mutta ei sitä tarkoita, että se oikein päin Kaisville jo. Joo joo. Hyvä. Kui vi. Mitä? Älä sotki sitten. Kahti, oma kuitenkin työtä. Mikä? Näkö, että on tankattu kadut tuosta farmisäiliöstä. Siinä on se käsipuutkuisen vaan. Farmi Suomi ja Iiron aamukin. Joo, tehdään first startti nyt. Kaudelle 2024. Oh. Tosta päälle. Tabletti. No niin, täällä on jotakin locationi, en tiedä missä olen. En tiedä. No niin. 15 astetta lämmintä ja öljynpainet nollilla ja mä koitan nyt. Häh? Tuliko se lenkki sieltä jakopään päältä pois? Jakohiinan välistä. Joo. Häh? Oh, se on tää. Mistä se tippuu? No, ei mitään, otetaan uudesta. Joo. No mä näytän kameralle yhtäkkiä. Meillä tuli taas onneksi pieniä ongelmia. Niin meiltä vuotaa tuo lohko, kun se on näin päin, niin täältä vuotaa öljyä. Joka tarkoittaa sitä, että nyt tää liimaus on jotenkin pettänyt, tai sitten siellä jotenkin sontaa välis. Kun tässä menee öljynpainekanava. Kanava menee ja se tuolta päästään läpi, niin meidän on pakko avata nyt moottori, että nähdään, että ei varmastikaan ole mihinkään muualle vuora. Koska ettei, että laakerille, kun nämä kanavat menee tätä kautta täältä näin, ja se täältä välistä nyt vuotaa tänne näin, ettei täällä ole jotakin muutakin vuotoa johonkin, että laakerit saa kunnolla rasvaa, niin se on nyt pakko lyödä auki tuo mose. Onko sä nyt saanut pitää sun lepotaukosta? Mikä lepotaukosta? Koitammeko kahtoa vähän puristuksi? Totta kai se lähti päälle silloin. Mikä? No tuo pöhö. No pitääkö odottaa? Ei nyt odoteta mitään, mutta...
En mä tiedä, pyöriikö tällä edes. Pyörii. Joo, joo. Joo. 11. Se on ehejä. Ei mitään muuta. Pihalle. Pihalle kone. No, tässä se on ehejä kone, niin vedetään pois sen sieltä konehuoneesta. Joo, otetaan pois. Nyt on kuitenkin sellaista settiä, mitä on mulle tuon lapsuudesta tullut mieleen joskus aikoinaan. Ja kun mitä lapsena on viimeksi syönyt näitä. Oukkidoukki ja aasinkiveksiä. Ja oukkidoukki. Niin. Laskevä. Huomaatteko te balanssi? Huomaako balanssi? Aikaa siihen nyt montaa ihmistä tarvitte. No ei varmaan tarvitse. Ota pois. Mistä tottuu? Täältä ei oo pian ampumaan mopolla kytkintä, kun ei se koko päivän aikaa. Sitten se on mun vika, kun se siitä putuaa, kun tuo kone niin ei, no totta kai se on sun vika, sä sen pudotat. Ota koppu. Mä haluat ampua eikö niin? Totta kai mä ammeen. Kuiva kohta. Kuiva? No kun ei se ampunut ylitty yhtään. Minun mielestä se näyttää kuivalta. Se on kyllä näyttää erittäin... Se on samanlainen raita kuin noissa muissakin, mutta se on. Siinä on meillä syy. Siinä kuiva on hän ollut. Voi enemmän vai putsutesta vai? Kyllä pienellä taas meni pilalle. Jälleen paikallaan. Joo. Ikkuna pesu aineesta. Vaapukka melu. Käykö se imemässä, kun se meni 4 tuntia? Joo. Kimppaamassa tankista. Aina sai sitten. Joo, no, mä ajattelin, kun se 4 tuntia on mennyt sen kautta. Joo, mä tällä imin tällä. Tätä. No. Syvä kurkku oikein. No joo, niin. Mä kerron, minkä takia meillä ehkä, mulla on visio, minkä takia meillä on nyt vuotamattava moottori. Mä näytän. Elikkä. Meillä on tuota niin, kumpi. Tämä oli se kohta, joka vuoti täältä, öljynpainepuolelta siis. Niin, mulla on sellainen visio ollut, että minkä takia se vuoti. On se, että kun me ollaan präkillä putsattu, ehkä todennäköisesti, toivottavasti se on siinä vika. Präkillä putsattu näitä ja nämä on umpireikiä, eli ei läpireikiä, niin sinnehän jää präkiä tuonne sisälle. Nyt kun me ollaan lyöty se kansi tuohon huulille ja ruvettu pyörittämään ruuvia, niin onko se präki sitten noussut täältä ylähän ja huuhdellut sen kohdan sitä pois. Näin minä olen sen todennut, että ehkä se vika on, mutta nyt mä tein sen eri lailla. Nyt ei voi ainakaan se enää olla. Joo, niin niihin ne tyhjäysnipat. Joo, tässä ne on, mutta tota niin... Mikä saa, tuli? Elämä vilisi silmissä. Joo. Sininen oli onneksi niin näin värisokiana kuljettajana niin tuo. Näin se kuitenkin. Pyörän tällainen tuonne Iiron auto. Voi. Katsotaan huomaanko se vasta sitten, kun mä julkaisin tämän video. Tuulin tähän työmaalle vähän renkaita vaihteleen, niin tänne on ilmestynyt tällainen varsin hyvin paikkansa pitävä tarra. Tämä pitää kyllä oikein hyvin paikkansa. Viimaan tämä tarra oman poltettavan jätteen astiasi kanteen, jos haluat, että astia viedään pois. No, saa sen poiskin viedä. Jos nyt vähän antaa rahaa. Onko tämä niin kuin sun vai Villen tekosi? On se. Location ei tarvita nyt. Sallitaanko sijainti MDSlle? Ketään ei kiinnosta mihin mä olen.
käynti tää vähän nakutteli tuossa aluksi. Vähän ostajat naputti, mutta nyt kun ollaan sitä puoli tuntia käytetty, nyt se hiljeni onneksi, että kaikki pitäisi olla hyvin. Meillä on uusi yhteistyökumppani kautta tukija. Ei se Iiro ole, mutta se on tuo, mikä siinä lukoo päällä. Joo. Meillä on tällainen hinuriauto ja me lähdetään hakemaan nyt Volvoa meille uutta. Tai uutta vanhaa, se on käynyt meidän suussa varmaan 2 kertaa jo ennenkin. Ja me haetaan se lopullisesti. Varaosa romua haetaan ja saadaan siitä moottoria ja vaihdelaatikkoa. Tai se vaihdelaatikko on nyt jo myynnissä. 250 M90 tinakoneeseen. Joo. Käydään Sahankylässä tuossa hakemassa autoja. Katsotaan kuinka tää hinaushomma toimii. Tällainen perälautavehejä. Ja siihen stoppi. Paavo, tuttu kasvo. Tuttu korkkareista. Mitä Iiro, selostanut vähän, mitä tällä koneella voi tehdä? Tällä voi tehdä melkein mitä vain keksii. Mutta tämä on niinku pääasiassa tällaisia. Näitä romuja. Tässäkin niin, nuo jarrukki on nuo mätiä ja etupyörät nyt tällä kertaa pyörii, mutta jos ei pyöri, niin siltikin saadaan vissiin kuskattua, että tuolla on jotakin lisävarusteita sitten, jos on pyörätön. Tai tämä on niinku periaatteessa sitten, jos on nelivetoautokin esimerkiksi. Vaikka automaatti neliveto ja ylipäätään neliveto, mitä ei saa hinata omilla pyörillä, niin laitetaan nuo. Nuo sinne alle ja muuten on niinku, no käytännössä kaikki hinaushommat, mitä nyt tuolta ikinä pystytään ojasta vetää, kun on vinssit edes ja takana. Ja sitten justin parkkihallista näistä, mihinkä ei pääse isommalla hinnilla. Täällä vain parkkihallia ne on mahdottomasti on, mutta... No ei ainakaan täällä kylällä. Paitsi tuossa on Paavon tuo sittarin pihan. Paavon parkkihalli. Joo. Joo. Niin tuo, mutta... Oi, AB. Joo. Paavon parkki. Mutta tuo... Mihinä päin täällä niinku... Teillä on se korjaamohommakin siinä ja... Joo, siinä on. Niin kuin nimi kertoo, että hinaus ja huolto, niin löytyy molemmat. Eli hinauspäivystys löytyy. Nytkin on pääsiäisen aika. Jatkuvasti päivystys päällä ja... Sitten ihan arkisin ollahan auki 8-4 ja siellä onnistuu kaikki huoltotyöt autoihin. Autoihin nyt pääasiassa. Kuinka pitkälle matkaa tällä yleensä mennään? Onko väliä, että soitetaanko vaikka 500 kilsan päästä, niin lähdetään vai kuinka? Onko joku alue lähdetään näillä yleensä vai kuinka ne menee? No sanotaan näin, että kyllä jos maksaa ja löytyy, niin lähdetään. Joo. No tämä vaikuttaa teuvalla, että jos tästä... Tarttuu hinuria, niin teuvalta ainakin tulee tällainen komian värinen hinuri, jolla saa sitten tällaisia romujakin kuskattua. Joo, ja samalla on sitten justiin, että jos jättää auto johonkin hyytyy tai jotakin, niin saadaan vietyä suoraan pajalle ja laitettu auto siellä kuntoon. Ja sitten takaisin asiakkaalle ajohon. Se on siinä aivan kätevä systeemi. Hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters. They're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns. Hoover up top, they deserve it now. Tuotiin romu äsken. Romu. Saatiin tupahan ja... Tällainen tosiaan on tämä hinuriauto ja teuvalla longi vaikuttaa ja sitten niin. Ja Iiro on nyt tänä viikonloppuna päivystävänä ihmisenä täällä ja... Joo, otettiin löysät heti pois, saadettiin on helppo projekti tuosta matkalla mukaan. Neitsyt matka ja heti otettiin tuollainen kunnon tieliikenneauto. Joo, ja saatiin hienosti lykättyä suoraan, suoraan pajahan sisälle. On kyllä kätevää touhu. Meillä tulee siis, meidän kilipurhinkin tulee sitten longin tarrat tulee. Kahtotaan ja keksitään niistä myöhemmin, koska me tänään ruvetaan teippaamaan autoa ja keuruun väki tulee.
tai sieltä nyt tuu varmaan tällä hetkellä kaksi ihmistä, mutta Ilikka, Teho Velho, tuloo teippaamaan meidän auton tänä päivänä. Ja niin, elikkä jatkammeko siitä teippauksista seuraavaksi? Me vedetään autoon vähän pitkää mattua. Pitkää ruisaa. Pitkää viivaa. Oho. Eletään jännittäviä hetkiä. Ja ski. Onko se helppoa homma? On. Mistä se Ilkka lähti kiinnostus tätä teippausta kohtaan? No viivasta, mutta... Miksi just tää homma? Tummennuksista se taas lähtee, että vähän omien autojen... Mikä? En mä et innostu kaikkea muuta. Mikä se on laajin työ, minkä sä oot tehnyt? Rekka, linkka? No linja-autoja ja sitten tommosia... Magneettivaunu, semmonen. Sydänkuvausrekka, niin semmoset teippaus on varmaan isoimpia kanssa. Okei. Kauanko sä oot nyt tehnyt näitä hommia? Viitisen vuotta nyt on teippaillut. Mutta tää ei silti ollut se sun koko päivätyö? Ei mä oon. Automaalari ja peltiseppä näin. Niin Ilikka, mitä sä sanoit, että sä oot maalari? Eikö me ensi vuonna sitä tehdä niin, että maalataan tämä ja teipataan jälkeen, niin tehdään vähän pitempi viikonloppu. Ja bussille sama juttu, kun se on viikon keikka. Se on viikon keikka kyllä siinä vaiheessa. Huomenta taas. Nyt olisi pääsiäinen vietetty, tai nyt on tiistai pääsiäisen jälkeen. Ja onkohan tää toinen päivä? 4. ja justiin on herätty, kello on nyt 7 aamulla. Tuon kellon mukaan 6, kun niitä justiin siirrettiin. Mä en ole kovin aamuvirkku ihminen. Yleensä mä menen näihin aikoihin vasta nukkumahan töissä. Että tää on vähän niin kuin väärinpäin nyt tää homma. Joo, mä lykkäsin siinä eilen auton kärryille. Ja Villeltä saatiin hiluksi tosta lainaan, niin tänään lähdetään penkkiin. Vihdoin ja viime. Mä en nyt ole jaksanut kuvata, kun mä oon eilenkin yöhön asti yhden kahden maskon. Mä oon mennyt vasta nukkumaan siinä välissä, niin mä oon nyt täällä väkertänyt kaiken näköistä. Että on saatu tämä siihen malliin, että saatais penkkiin, niin vois päästä tästäkin hommasta sitten. Erohon nopeampaa. Piti tehdä vähän tällaisia patenttia, kun on pyhät. Tuolla kai pitäisi olla mikään suoratin edes, mutta laitoin nyt vain. Ja sitten on silikoonia tuolla huohotiputkena ja sitten on jotakin puuilon putkia. Kummakkaan ei varmastikaan ole soveltuva asia. Mutta se, että jos nyt vain menisi tämän päivän nyt, että sillä nyt ei ole mitään väliä. Nyt kun ei tähän saatu sitä isoa suoratinta, kun nämä kaikki lähdet on suurennettu tai Iiro ne suurensi. Niin nyt kun on pyhät ollut, niin ei mistään ole mitään oikein saanut. Ja on nyt vain tulppa tuohon matkalle, ettei ne oikein lujaa menisi paskoa sitten sinne, mutta... Joo. Lähdetään käymään. Mä odotan tuo Sami tuloa pitkästä aikaa mukahan ja se tuloo vähän niinku kaveriksi vai tuo henkiseksi tueksi nyt tälle päivään päästään, mutta tuo ei mitään. Mennään katsomaan.
vedetään tähän vähän stoppia. Arvaa paljonko Volvosta tuli tehoa, puhutaan napatehosta, niin arvaa ja heitä arvauksesta tuohon kommenttikenttään. Niin, oot mukana arvonnas. Arvotaan joku tuotepaketti sitten ja se arvotaan seuraavalla videolla. Mutta hei, tulkaa Seinäjoelle viikonloppuna, mennään ekaa kertaa suttaamaan sinne, niin nähdään siellä. Markkola Motorsportti, kiittää ja kuittaa, moro!